Kiitoksia ja oikein lämpimästi tervetuloa Hollolaan ja oikein hienoa tervekuntapäivää. Minun tehtäväni on kertoa vähän Hollolasta. Tosin luulen, että osa jo tutustui aika lailla eilen myös Hollolaan, mutta ehkä sellaisia tunnusomaisuuksia, mistä Hollola tunnetaan, niin haluaisin ensiksi esitellä. Vauhtia oli vähän liikaa. Hollolan kunta on vuodesta 2009 osallistunut ARTTU-kuntiin. Siinähän on kuntaliitto ja 5 yliopistoa tutkinut sitten noin 40-50 kunnan ryhmää syvällisemmin eri näkökulmista. Ja me olemme tosiaan olleet nyt 3:ssa 2 ARTTU-kyselyssä mukana. Ja se tunnusomainen piirre, joka sieltä nousee esiin, on se, että meillä päättäjät, kuntalaiset arvostavat päättäjiin ja Hollolaa pidetään hyvänä paikkana asua ja elää. Ja me ollaan totta kai tästä hyvin ylpeitä, eli me saamme sitä kuntalaisten luottamusta ja luottamuksen pohjalta on hyvä myös kehittää meidän kuntaamme. Tähän olen yrittänyt kuvata yhdellä vialla ne keskeiset elementit, mistä puheissa Hollola useimmiten tunnetaan alueellisesti tai valtakunnallisesti. Keskiaikainen kivikirkko on meidän yksi matkailuvalteistamme, mutta Messillä tunnetaan myös erittäin hyvin laskettelukeskuksena. Finlandia-hiihdon luurat kulkevat pääosin tässä Hollolan alueella Lahdesta toki lähtö. Ja sitten viime aikoina ja viime vuosina erittäin paljon on ehkä keskusteluun nousseet uusien koulujen myötä se, että meillä on poikkeuksellisen paljon myös sisäliikuntatiloja. Eli tarjotaan paitsi ulkoilumahdollisuuksia, myös sisäliikuntamahdollisuuksia. Ja täällä ihan alan reunassa näkyy tämä Kiikun lähde, joka Visit Finlandin mukaan on ollut ihan siellä 3 kärjessä tämä kiinnostuksen kohteen parikymmenen vuoden aikana. Sellainen yksittäinen asia on saattanut nostaa kuntaa aika paljon tässä viime vuosina esille. No, tähän tematiikkaan eilen illalla osittain jo tutustuttiin ja tämän päivän paikalla varmasti enemmän mennään myös meidän palvelualueen johtajien puheenvuoroista tähän kokonaisuuteen. Eli meillä on vahvasti keskiössä ja me olemme panostaneet uusiin kouluihin noin 10 miljoonaa euroa ihan tässä aikana, mutta toisaalta voimme nyt tällä hetkellä sanoa myös sen, että yli 75% kunnan oppilaista opiskelee tällä vuosikymmenellä valmistuneissa tiloissa. Mutta sitten varsinaisesti Hollolan osalta tärkeää on tietenkin viestiä se, että miten me viemme kuntaa eteenpäin ja mitkä ovat niitä meidän keskeisiä teemoja. Meidän viimeisimmässä kuntastrategiassa teemat on jaettu työn tekemisen, asumisen ja palvelujen Hollolaan. Ja näistä teemoista meillä tällä hetkellä painopiste korostuu työn Hollolan osalta vahvasti uuden kehätien hyödyntämisessä, työpaikkojen luomisessa, kasvun luomisessa, tekemisen Hollolassa yhteisöllisyydessä, kumppanuudessa, yhteisöjen toimijoiden kanssa, mutta myös tapahtumien toteuttamisessa. Asumisen Hollolassa meillä eniten korostuu tällä hetkellä varmasti nämä kuntakeskuksen muutokset, rakentaminen, uuden tekeminen, uuden suunnittelu, mutta vahvasti myös joukkoliikenteen kehittäminen, vetovoimatekijöiden kehittäminen, markkinointi näkyy tässä kokonaisuudessa. Ja palvelujen Hollolan osalta haluamme olla laadukkaita palveluja tuottava kunta ja edistää hyvinvointia, turvallisuutta, terveyttä. Me haluamme olla tässä visiossa tavoitteessamme paras monessa asiassa, mutta toki sieltä paras kumppani, paras kunta asua
parhaat lapsiperhepalvelut. Meillä on tiettyjä teemoja keskiössä. Ja tämä on nyt tämä viimeisin kuntastrategia, niin panostuksia olemme tehneet aika paljon sekä yksittäisiin kohteisiin että kokonaisuuksiin, ja ne näkyvät myös tämän vuoden talousarviossa. Taustalla meillä on kuitenkin se iso kysymys, että miten me kykenisimme vahvistamaan sitä kuntalainen mahdollisimman paljon hyötyy, kykenee omaksumaan, saamaan itselle asioita, jota kautta tämä hyvinvointi kullakin lisääntyy ja sitä voidaan tukea. Ja meillä nyt teemana tällä hetkellä näkyy vahvasti tämä kumppanuus, yhteisöllisyys, lähiyhteisöt, Hollola aluefoorumi ja Hollola nyt appi, jota käytämme tässä vuorovaikutuksessa, mutta myös paljon nämä mahdollisuuksien luomiset, toiminnan puitteet, kannusteet, maksuttomat liikuntatilat, yhteisöllinen kirjasto tässä kärjessä meidän kehittämisen kohteena. Ja sitten meillä on aktivaattoreita sekä hyvinvoinnin osalta, mutta hanketyössä erityisesti siten, että saisimme meidän kyliä aktivoitua mukaan yhteiseen tekemiseen, sen hyvinvoinnin toteuttamiseen kylillä. Ja totta kai viestintä on tässä keskiössä, koska sitä kautta pyrimme sitten viestimään, mitä on liikenteessä, mitkä ovat mahdollisuuksia ja miten voidaan vuorovaikutuksessa käydä ja kehittää koko sen on tarkoitus valmistua vuonna 2020 ja se muuttaa olennaisesti paitsi Hollolan kuntakeskusta. Meillähän kulkee valtatie läpi käytännössä tämän meidän kuntakeskuksen, mutta ennen kaikkea se luo hyvin paljon tarttua ja joita me haluamme hyödyntää. Kunnat Lahti ja Hollola on myös poikkeuksellisesti panostaneet kehätien rakentamiseen yhteensä 77 miljoonaa euroa. Hollola osuu siinä vajaa 8 miljoonaa euroa ja totta kai myös sen rahoituksen hyödyntäminen on meille keskeistä. Ja parhaillaan sekä kaavoitusta että maanhankintaa viedään tässä kehätien kupeessa eteenpäin ja sitä kautta pyrimme hyödyntämään tulevaisuuden työpaikka-alueita ja luomaan niitä. Mutta meillä on myös toinen iso hanke vireillä, Messilän kehittäminen, Messilän asemakaavoitus ja sitä kautta myös tämmöinen lähikohde pääkaupunkiseudulle. Tännehän ei matkaa tule kuin se noin tunnin verran sieltä Helsingistä ja silloin on myös mahdollisuus virkistäytyä tässä Vesijärven rannassa. Se, mihin haluan päättää, on tietenkin tämä kehikko, missä kunnat nyt tällä hetkellä toimintaansa vievät eteenpäin ja sen haasteet ja hyvin problemaattinenhan tämä meidän toimintaympäristömme on kaikilla yhteiskunta-aloilla. Me joudumme miettimään, miten tulojen ja menojen tasapaino kyetään ylläpitämään ja samaan aikaan meillä tapahtuu erittäin suuria yhteiskunnallisia muutoksia. Tulojen osalta näemme selkeästi muuttoliikkeen vaikutukset, vaikka olemme näin lähellä pääkaupunkiseutua, mutta näemme myös nopean ikääntymisen vaikutukset. Hollolan kunnan verotulot ja valtionosuudet yhteensä vähenivät viime vuonna 2,7 miljoonaa euroa ja pelkästään vammaispalveluiden kasvu oli lähes miljoona euroa. Ja se kertoo tästä tulorahoituksen ja menorahoituksen valtavan suuresta epäsuhdasta, jonka kanssa joudumme arjessa toimimaan ja etsimään ratkaisuja, mutta samaan aikaan yhteiskunnallisia muutoksia tapahtuu monella alueella ja monella tasolla, niin teknologian arvojen, ansaintalogiikan kuin työn murroksenkin kautta, ja ne kaikki vaikuttavat paitsi meidän meno- että tulopuoleen. Ja tämä on se haasteinen ympäristö, jossa kunnissa joudutaan tätä kokonaisuutta kehittämään ja viemään eteenpäin ja ottamaan huomioon erittäin monia samanaikaisesti
eteneviä isoja yhteiskunnallisia kysymyksiä, koska me kohtaamme ne eturintamassa täällä kunnissa. Tästä kehikosta huolimatta niin me viemme eteenpäin vahvasti myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä ja pyrimme niillä monilla kohdennetuilla toimenpiteillä osaltamme aikaansaamaan vaikuttavuutta, mutta siihen me tänä päivänä tarvitsemme entistä enemmän mukaan yhteisöjä, laajempia toimijaverkostoja. Sen me olemme huomanneet, että yksin emme kykene hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä myöskään toteuttamaan kuntatasolla. Tässä näin alkajaisiksi ja syvennämme aihetta sitten meidän palvelujohtajien puheenvuorojen kautta. Kiitoksia.